Puru, Kumi, Hilkka, Sukat ja Kellohame olivat neitojen keskuudessa hyvin suosittuja. Tämä Kellohame kävi hyvin vuodesta toiseen, eikä kantaja myöhästynyt koskaan mistään. Saatavana on myös Lantarolex-versio. Kukkapuseroon on taitettavissa useita eri kukkalaatuja sesongin ja mielialan mukaan. Ja kukat on pakattu. Tupakan hajun tarttumisen alla oleviin vaatteisiin. Nyt esillä oleva malli on tarkoitettu ketjupolttajalle. Tupakatakissa usein kuvattuihin julkisuuden henkilöihin kuuluvat Gary Grant, Fred Astaire, Frank Sinatra ja Dean Martin. Sukkahousuissa löytyy useita eri välejä ja kuoseja. Myöskin näyttää olevan vauvansukkia.